Mä oon Emmi-Kaisa Molkkari ja mä työskentelen Rupertilla projektigeologina. Geologin työ täällä Rupertilla on todella monipuolista. Suuri osa päivästä kuluukin näitä kiviä käsittelemällä ja tutkimalla, niin siihen kuuluu monipuolisesti myös malminetsintäohjelmien suunnittelua, geologista mallinnusta ja semmoista perusraportointia, unohtamatta tietenkään aktiivista yhteydenpitoa eri sidosryhmien kanssa, kuten maanomistajien ja poronkasvattajien. Mä tulin Rupertille ja Sodankylään ekaa kertaa kesällä 2018 kesätöihin. Ja samat hommat jatkui sitten seuraavana kesänä ja yhden talven tein sitten myös osa-aikaisesti töitä samaan aikaan, kun kirjoittelin graduani, mikä itse asiassa käsitteli pahtavaaran kultaesiintymää. Ja vakituisesti olen Rupertilla työskennellyt pian 2 vuotta. Parasta työssäni on ehdottomasti sen monipuolisuus, että yksikään päivä ei ole täysin samanlainen. Ja tietysti meillä on ihan huipputiimi tekemässä tätä hommaa, että kaikki me puhalletaan yhteen hiileen ja se korostuu erityisesti näin sairauskaudella, talvella, kun on vähän kiire, mutta silti me jaksetaan tukea toinen toisiamme. Sodankylä on väkilupultaan suhteellisen pieni, mutta silti aika aktiivinen kylä. Että täältä löytyy ihan kaikki peruspalvelut ja ne on kaikkien saavutettavissa. Vapaa-ajalla mä pyrin viettämään ulkona niin paljon aikaa kuin mahdollista. Eli kesällä retkeillä ja talvella sitten hiihtää ja lasketelle. Ja Sodankylästä löytyy monipuolisesti näitä eri liikunta- ja harrastusmahdollisuuksia. Mutta kun mä muutin Sodankylään, niin mä löysin ihan uuden harrastuksen, eli kiipeilyn. Kiipeilyä voi Sodankylässä harrastaa liikuntahallilla. Meillä on siellä semmoinen 9-metrinen kiipeilyseinä. Ja lajiharrastamiselle löytyy täältä myös oma seuransa, Lapin Kiipeilijät Ry. Kiipeily on harrastuksena tosi monipuolista. Se haastaa sekä henkisesti että fyysisesti ja kehittää monipuolisesti sekä kehon lihaksia, kehonhallintaa ja ongelmanratkaisukykyä. Sekä tällä tiiviillä työyhteisöllä että kiipeilyyhteisöllä on ollut erityisen suuri merkitys, etenkin näin ulkopaikkakunnalta muuttaneen silmi, että ne on ollut omassa roolissaan sitten helpottamassa sitä uudelle paikkakunnalla kotiutumista.